Vi alla är väl intresserade av spännande saker som deckare och brottslingar. Och de jag fascineras mest av, det är brottslingar från förr. Men det är inte de här blodiga typerna, utan det är de som eventuellt möjligtvis hade en liten gnutta gentleman i sig. I den här serien kommer vi möta några av de mest fascinerande typerna i Sverige-finsk kriminalhistoria. De här gubbarna, de förförde kvinnor, rånade banker och smugglade sprit i Finland och i Sverige. Itäsmuolantilainen Mörlunda on unelias 800 asukkaan kylä. Mutta syksyllä 1980 se oli näkyvästi lehtien lööpeissä. Kuuluisa pankkirosvo oli iskenyt kylään. Tapansa mukaan rosvo oli valinnut pankin, ajankohdan ja pakoreitin huolella. Pankkirosvolle kaikki riippuu suunnittelusta, ajoituksesta ja siitä, että asiat toimivat kitkatta. Esimerkiksi pakoauton pitää toimia. Sen pitää starttaa silloin, kun sen pitää, ja se ei saa hyytyä kesken keikkaa. Itse asiassa Suomen tunnetuin pankkirosvo saa jopa liikanimensä pakoautonsa mukaan, Volvo Markkanen. Yksi, joka muistaa Volvo Markkasen ryöstön, on Sivert Andersson. Hän muistaa tapahtuman paremmin kuin moni muu, sillä se oli hänen pankkinsa, joka ryöstettiin. Aha, hallå. Hej. Ja, det var här det hände. Det var här det hände, ja. Det stämmer. Rånet. Jajamän. 40 år sedan. 40, ja. Ja, 80 i oktober. Det är veckan innan älgjakten. precis. Ja. Ja. Silloin Markkanen ei tiennyt, että tämä olisi viimeinen kerta, kun hän ryöstää pankin. Monen mielestä Markkanen oli rikoksistaan huolimatta ovella rosvo, jolla oli omat pelisääntönsä. Mitä tahansa saa tehdä, kun häntä ei vaan jää oven väliin. Eli toisin sanoen mitään moraalia ei ollut muuta moraalia kuin se, että et saa jäädä kiinni, jos teet jotain rikollista tai väärää. Hän koki olevansa tällainen seikkailija. Hän koki, että hän kaipasi tällaista jännitystä. Markkanen oli 1960- ja 70-luvuilla sekä etsitty rikollinen että eräänlainen julkis. Tuolloin niin terroristeista kuin pankkirosvoistakin tuli helposti kuuluisia hahmoja heidän näyttävien tekojensa vuoksi. Mediahan tarttui siihen, koska se oli hyvä hahmo. Mediahan tarvitsee hyviä hahmoja, jotta pystyy kertoa tarinoita. Mutta kuka oli tämä salaperäinen Markkanen? Pankinryöstöjen ja vankilatuomioiden ohella huhutaan, että hän teki jopa vaarallisempia asioita. Puhutaan jopa vakoilusta. Mutta miten kaikki alkoi? Miten Markkasesta tuli kovan luokan rikollinen? Matti Markkanen oli toisen maailmansodan alkaessa lapsi. Molemmat vanhemmat työskentelivät sotasalaisuuksien parissa. Markkanen tottui aikaisin näkemään aseita ja väkivaltaa ja kuulemaan salaisuuksia. Lähdin Helsinkiin saadakseni tietää Markkasesta enemmän. Nyt minä olen menossa tapaamaan yhtä miestä, joka tunsi Markkasen. Hän tunsi hänet jopa niin hyvin, että vuosien kuluessa he kirjoittivat 2 kirjaa Markkasen elämästä. Jaa. Täällä se on. Hi, same to you, Victor. Huvitti tuo Victorin long time no see. Heräsin hätkähtäen. Taksi ohitti aamuauringon kirossa. Moi. Terve. Mirka. No niin, hei vaan. Hei, Taavi. terve. Mitä sä luet tässä? Mä luen tätä Volvo Markkasen tarinaa äänikirjaksi. Niin. Sehän on, mutta tässä on siis kummatkin ne kirjat tässä. Joo, mä oon yhdistänyt nämä yhdeksi kirjaksi. No niin. Ja nyt tehdään äänikirja. No niin. Puhutaan enemmän siitä. No niin tehdään. Joo. Mennään tänne. Joo. No, hän syntyi
30-luvun lopulla, joka oikeastaan on vähän sitä niin kuin natsismin nousun aikaa. Et siinä mielessä hänen kasvatuksessaan oli fasistisia aineksiansa ja isän ja vanhempien arvot oli hyvin erikoisia, koska he työskentelivät niin kuin tämmöisessä, voisi sanoa, sodan aikaisessa vakoilutoimessa. Vanhana vakoojana Markkasen isä oli todellinen takinkääntäjä. Sodan aikaan isä oli yhteistyössä Natsi-Saksan kanssa Neuvostoliiton kommunistia vastaan. Mutta tarpeen tullen hän muutti näkemyksiään ilman minkäänlaisia moraalisia ongelmia. Mutta sitten kun sota päättyi ja Suomen oli tärkeää luoda Neuvostoliiton kanssa hyvät suhteet, niin silloin hän käänti kelkkaansa ja sen jälkeen hän oli sitten Neuvostoliiton kannalla ja koska hän oli itse työskennellyt sotasensuurissa, niin hänellä oli tämä kokemus toimimisesta vakoilumaailmassa ja siihen maailmaan hän halusi poikansa myöskin. 1950-luvun lopussa Markkasen isä otti yhteyttä KGB:hen ja tarjosi palvelukseen omaa poikaansa. Ja niin kävi, että Matti rekrytoitiin KGB:hen. Markkasen oman kertomuksen mukaan venäläiset halusivat testata, oliko hänessä aineesta. He lähettivät Markkasen Lontooseen, jos hänen tehtävä oli muun muassa toimia kuriirina. KGB:llä oli sellaisia salaisia paikkoja, mihin ne veivät viestejä. Ja se oli ikään kuin tällainen salainen postilaatikko. Ja sitten Matin piti hakea joku tämmöinen viesti ja toimittaa se jollekin toiselle. Et tällä lailla siihen aikaan salaisia viestejä välitettiin. Niin näistä tehtävistä hän sitten suoriutui ihan menestyksellisesti. Mutta Markkasen agenttiseikkailut eivät loppuneet tähän. 1960-luvun alkupuolella oli kylmän sodan ohella myös paljon konflikteja Afrikassa, kuten esimerkiksi Algeriassa. Ja kaikella tällä on paikkansa myös Markkasen kertomuksessa, koska samaan aikaan, kun hän oman kertomuksensa mukaan oli KGB:n agentti, liittyi hän myös taistelemaan OAS:n riveihin. OAS oli aseistettu ranskalainen isänmaallinen järjestö, joka vastusti Ranskan siirtovallan päättymistä Algeriassa. Mutta hetkinen, miten Markkanen joutui tähän soppaan? Hän toimi siis samaan aikaan sekä KGB:n että OAS:n riveissä. No, Markkasen mukaan hän tapasi nuoren ranskalaisen Isabellen, joka ei ollut paitsi kaunis, vaan myös OAS-soturi. Isabelle houkutti Markkasen moniin vaarallisiin tilanteisiin. Markkanen osallistui tämän Isabellen kanssa, jonka kanssa hän oli rakkaussuhde, niin hän osallistui erilaisiin operaatioihin. Ne oli muun muassa Algeriassa tämmöisessä sisällissotatilanteessa. Ja siellä oli taisteluita, siellä oli sellainen iso kartano, jossa oli vangittuja ihmisiä ja he tekivät hyökkäyksen sinne ja räjäyttelivät pommeja ja siellä ihmisiä telotettiin ja hän oli tällaisissa tilanteissa. Mutta tämä on ihan uskomaton tarina. Voiko tämä tosissaan olla totta? Minä kun oletin, että Markkanen oli vain pankkirosvo ja tästä vakoilusta täytyy löytyä jonkunlaista tietoa jostain. Minä haluan tästä tietää lisää, niin olen kirjoittanut mailin Suomen suojelupoliisille Supolle. Mitähän heidän arkistossa lukee tästä Markkasen väitetystä vakoilusta? Nyt lähdetään mailiin ja katsotaan, josko he vastaavat. Markkanen ja Isabelle taistelivat Algeriassa vieretystään, mutta tarina sai pian traagisen lopun. Isabelle haavoittui ja kuoli Markkasen silmien alla. Hän kertoi, miten Isabelle sai niin kuin otsaansa luodin ja kun hän rakasti sitä naista. Ja se oli hänelle hirveä järkytys. Isabelle kuoli hänen viereensä Algerian rannikolla. Mutta Harri Nykänen, joka tunsi myös Markkasen henkilökohtaisesti, epäilee vakoilujuttujen todenmukaisuutta. En mä välttämättä ihan kaikkea uskoisi. Nämä agentitarinat on niin James Bond-juttuja, että
Varsinkin joku kohtaus, missä esimerkiksi hän on jossain aluksessa jonkun kauniin naisystävänsä kanssa ja alus ammutaan niin kuin tykillä, niin kuin osuu granaatti ja räjähtää ja nainen kuolee ja Volvo Markkanen ui ainoana pelastuneena rantaa. Ja eikä Markkanen koskaan pystynyt osoittamaan mitään faktaa, että tässä hänen OAS-jäsenkorttinsa tai tässä hän kättelee jonkun jotain tunnettua agenttia tai jotain muuta värvääjää, että mitään niin kuin mustaa valkoisella hänen tästä niin kuin agenttiurasta ei ole. Et kaikki se, mitä Markkanen kertoi tästä KGB-toiminnasta Ranskan salaisessa armeijassa olosta, se oli niin yksityiskohtaista ja tarkkaa. Kaikki ihmiset, paikat, tapahtumat, kaikki meni koko ajan oikein. Eli mä en voi mitään muuta ajatella, kun se oli totta se, mitä hän kertoi. Ne asiat todella tapahtui. Vaikuttaa siltä, että Markkasen agenttiajasta ollaan monta mieltä. Muistat kai, että lähetin tässä suojeluspoliisille mailin. Haluaisin tietää tästä Markkasen väitetystä vakoilusta. Nyt olen saanut vastauksen. Katsotaan, mitä täällä lukee. Okei. Markkasen tunnuskoodi täällä on XXIIIJ984 ja juuri tällainen koodi todistaa, että Markkasta epäiltiin vakoilusta. Ja täällä lukee myös tosi mielenkiintoinen juttu, että Markkasen vakoojayhteys Neuvostoliiton suurlähetystössä oli eräs Viktor Matvejevich Zegal. Markkasen ensimmäinen tehtävä oli kesällä 1961, kun hänet lähetettiin Lontooseen. Näyttää siltä, että hän oleskeli Lontoossa noin melkein vuoden. Ja sen jälkeen Markkasen elämässä tapahtuu epätavallisia asioita. Hän oli poissa reilun kuukauden ja käyttäytyy palatessaan oudosti. Markkasella ei enää ollut suomalaista passia, mutta matkatavaroiden seasta löytyi väärennetty ruotsalainen passi. Pian vanhempien taloa kohti ammuttiin ja joku yritti ajaa Markkasen äidin yli. Markkanen oli peloissaan ja järkyttynyt ja sanoi, että hänet oli ymmärretty väärin. Ja tämän raportin on tehnyt tarkastaja Freeman, että kaikki tiedot ovat peräisin Markkasen isältä tai hänen äidiltään, ellei toisin mainita. Okay? Ja tarkastaja Freeman kirjoittaa myös, että hän epäilee tietojen todenperäisyyttä. Niin, on vaikea tietää, kuinka liioiteltuja nämä agenttitarinat ovat. Mutta milloin hänestä tuli pankkirosvo? Markkanen itse kertoi, että KGB sijoitti hänet Kööpenhaminaan peitetarinana, että hän työskenteli Finnairilla. Kööpenhaminassa hän kyllästyi vakoilijan uraan ja halusi jättää sen. Hän sitten sanoi, että hän ei halua jatkaa enää tätä työtä. Ja silloin KGB-yhteyshenkilö sanoi, että KGB:tä ei koskaan jätetä. Hän ymmärsi, että oli kadottava maan alle piiloon KGB:ltä. Hänen suunnitelmansa oli elättää itsensä pankin ryöstäjänä. Hän sanoutui irti Finnairin toimesta. Hän ei kertonut kenellekään, missä hän asuu. Ja sitten hän päätti, että nyt hän ryhtyy tekemään rikoksia ja ansaitsemaan toimeentulonsa sillä. Riski ryöstää pankki nykyään on todella suuri, ja jos se edes onnistuu, mutta silloin se suunnilleen riittää, kun kävelee ase kädessä. Tälleen kun ajaa ja etsii pankkia, niin se on vaikea löytää, että Markkanen varmaan ei tänä päivänä löytäisi pankkeja. Mutta 60-luvun puolivälissä oli paljon pankkeja ja postikonttoreita, jotka houkuttelivat pankkiryöstäjä Markkasta. No niin, pankki. Markkanen oli yksi ensimmäisistä tyypeistä Pohjoismaissa, joka ryösti niin sanottuun amerikkalaiseen tyyliin. Eli hän tuli autollansa pankin eteen, juoksi ulos, ryösti paikan ja tuli sitten takaisin ulos. Sitten hän lähti matkaan pois pakoautollaan.
Hän pysäytti auton, vaihtoi vaatteet, pisti rahat sekä aseet laukkuun. Ja sitten hän jatkoi matkaa pyörällä. Kerrotaan, että Markkanen joskus pyöräili poliisien luokse, jotka seisoivat rikospaikan ulkopuolella ja kysyi heiltä, että mitä on tapahtunut. Ja hän rakasti tämän kaltaista showta ja huomiota. Ja varsinkin sitä, että lehdistössä hänestä nyt oli tullut jonkunlainen salaperäinen julkkis. Markkasen ryöstöistä tuli tanskalaisten lehtien suosikkiaihe. Tuo oli tavallaan viihdettäkin vielä. Lehdet tarttu siihen, koska kun katsoo noita vanhoja lehtiä, niin siellähän seurattiin tarkkaan. Markkanen nähty nyt jossain Ruotsissa, Markkanen siellä, Markkanen Ruotsi pankin Kööpenhaminassa. No niin, meni sinne. Tanskan lehdistö rakasti tätä salaperäistä rosvoa. He selittivät, että hän oli jonkunlainen herrasmiesrosvo tai jonkunlainen Robin Hood-hahmo, joka huijasi poliisia, mutta kuitenkin aina onnistui livahtamaan heidän kynsistään. Nyt Markkasen käyttämistä pakoautoista tuli hänen tavaramerkkinsä. Ja Markkanen loi tämän oman Volvo-brändin, kun huomattiin, että se käytti tätä pakoautona aina Volvoa, niin en tiedä oliko se tietoista, mutta joka tapauksessa siihen tartuttiin ja siitä syntyi tämä liikanimi. Lehdet kirjoittivat, ettei hän koskaan käyttänyt asetta. Mutta se asia muuttui pian. Nämä kuvat ovat Tanskan poliisin lavastamasta tilanteessa, jossa Markkanen ryöstää hotellin. Nuori vastaanottovirkailija luulee, että hänen kaverinsa pilailevat hänen kustannuksellaan. Kun nuori mies kävelee kohti aseistettua Markkasta, ei tämä epäröi hetkeäkään, vaan ampuu. Yksi luodeista sinkua kun ihmeen kaupalla nuoren miehen taskussa olevan vihon kannesta. Toinen laukaus osuu miehen käsivarteen. Nuori mies selviää lievillä vammoilla. Markkanen joutuu pakenemaan ilman rahoja. Nyt on onni kääntynyt Markkasta vastaan. Markkanen saadaan lopulta kiinni vuonna 1968. Silloin hän on ehtinyt tehdä 144 rikosta. Ja hänet tuomitaan 7 suuresta ryöstöstä. Ja ne laukaukset sitä hotellin vastaanottovirkailijan kohtaan luokitellaan murhayritykseksi. Markkanen tuomitaan 16 vuodeksi vankeuteen ja hänet lähetetään Suomeen. Markkanen kärsii tuomionsa. Seuraavat vuodet ovat yhtä suurta sirkusta. Hän tekee posti- ja pankkiryöstöjä Suomessa, Norjassa ja Ruotsissa. Tanskan vuosinaan Markkanen oli tuntematon mystinen hahmo, mutta nyt hänet tunnistetaan kaikkialla. Hän istuu ajoittain vankilassa ja onnistuu myös pari kertaa pakenemaan sieltä. Hänen viimeinen vankilapakonsa oli todella dramaattinen. Vuosi on nyt 1980. Markkanen istuu täällä Helsingin keskusvankilassa. Hän on levoton ja alkaa suunnitella seuraavaa pakoa vankitoverinsa kanssa. Muut vangit auttavat heitä tekemällä köysiä ja valmistamalla avaimen. Puolen vuoden kuluttua oli aika paeta. Oho. Onko tämä siis se osasto? Joo, siis tämä on se osasto, missä Volvo Markkanen oli vangittuna ja tuolla on hänen sellinsä. Just. Ja tässä oli siis hänen sellinsä, jossa hän oli ja hän sitten porasi täältä toiselta puolelta poralla tämän reikiä täyteen ja sitten rengasraudoilla rikkosi. Eli
Sen jälkeen, kun hän oli tämän murtanut, hän ryömi tästä ulos. Okei. Ja sitten hän Mutta se oli aika pieni mies. Joo. Ja sitten hän tuli tänne toiselle puolelle. Täällä oli hänen pakokaveri Mikko Salminen. Okei. Ne oli valmiiksi tehdyt avaimet. Hän avasi tämän. Mikko Salminen pääsi sieltä ulos. tulemaan. Ja sitten tässä oli siihen aikaan semmoinen luukku. He mursi sen luukun. Siis tämä ei ollut auki tälle, kun se on nyt. Ja menivät ullakolle. Ja ullakalta edelleen sitten mursivat seuraavien luukkujen lukon. Just. Ja menivät katolle ja sieltä sitten pako jatkuu kattoja pitkin. Okei, mennäpäs katsomaan. Joo, hyvä. Tulivat sieltä ullakolta niin tuonne katolle. Okei. Ja sitten menivät kattoa pitkin edelleen tuonne vasemmalle kohti Huokausten siltaa ja porttirakennusta. No niin, tässä on tämä Huokausten silta. Okei. Eli he tulivat kattoa pitkin. Heillä oli valmiiksi teetetyt köydet, jotka he sitoi tuossa tuon piipun ympärille. Ja Matti oli etukäteen trigonometrian avulla ja laskemalla tiilien lukumäärän laskenut tarkkaan, että kuinka pitkä köysi pitää olla. Okei. Ja siitä sitten jatkoivat kulkuansa tuon porttirakennuksen katolle. No niin, mennään katsoa tätä seuraavaa paikkaa. No niin. Eli he tulivat siis tuolta Huokausten siltaa pitkin tämän talon katolle. Joo. Ja sitten tulivat tänne katon reunaan ja panivat uuden köyden sitten. Okei. Ja kun he olivat tuon ylemmän ikkunan kohdalla, niin he näki, että siellä oli yhden vartijan eläkkeellä lähtemisjuhlat juuri parhaillaan menossa. Ai tuolla oli siis juhlat, kun ne pakeni? Kyllä, vartijoiden juhlat oli menossa ja kukaan vartija ei huomannut, että 2 vankia pakenee tässä ja he tulivat tänne kadulle ja lähtivät tuosta juoksemaan sitten rantaan ja rataa kohden. Siellä oli junarata. Ja näin pääsivät vapauteen. Reilun kuukauden kuluttua Markkanen ilmestyy Smålandin Mörlundaan, aseistettuna ja suuressa rahapulassa. Nu är inte det här något... Ja, idag är det, banken är nedlagd sedan 7-8 år tillbaka i tiden. Kan du berätta vad som hände här den där dagen? Ja, det var en fredag mitt på dagen. Kommit från Hultsfred precis och skulle åka ner här till personalen. Och då ser jag en figur som går väldigt nära fönstret här, går förbi här. Aha. Och han var klädd som en jägare och det beror på att det var älgjakten började på måndag. Jag kom in då, det var tomt i banken i övrigt. Går fram då till kassörskan. Han hade revolvern i handen då. När han, så räckte han fram den här ICA-kassen. Det kändes nästan som att han var väldigt stabil, va? Inte någon nervös typ utan så här. Inte drogad eller full eller något sånt? Nej, inte på det sättet. Nej. Upplevde jag alltså. Och sen okej, han fick sina pengar. Och då pekade han på mig och sa att nu ska du skjutsa mig i den här röda bilen som står... Han tog det som gisslan? Ja, och ja, visst. Okej. Så då tvingar han dig att sätta dig i framsätet. Vad satt han i bilen då? Han satt i baksätet. Precis som jag alltså, okej. Och med sin ICA-påse med pengar och revolvern Just det. i knät. Och så kör du, ja visst. Och så, sen rullade vi iväg då. Okej, då gör vi det. Ja. Då åker vi och tittar hur färden gick. Ja, vad ska du nu, sa jag. Jo, då, jag kör till vänster, sa han, Oskarshamn. Sen fortsatte vi ytterligare någon kilometer. Bankens personal hade ju larmat. Hade ni några poliser efter er eller? Nej. Utan att vi låg ju långt före hela tiden och... De visste inte var ni var någonstans? Nej.
Ja, sen sa han, ta dig in till höger här, sa han. Har vi kommit 2 kilometer utanför Mörlunda. Det var en liten väg då. Ja, här sa han till mig, stanna här, sa han. Ja. Okej, det här var verkligen mitt i skogen det här. Ja, verkligen. Så vad hände här då? Ja, han sa, stig av här nu tar jag bilen själv. Ja. Så att jag sa till honom då, alltså nu är du skjuts, nu skjuter du inte något sånt där. Så backade jag bakåt så här. Han hoppade in i bilen, jag vände mig om. Och då råkade det vara så att en kille här som jag känner, Erlandsson som han heter. Ja. Och jag springer ner dit och han är hemma. Och, Men vilken tur! Han förstod ju inte att din kompis bodde här då? Nej, jag har ingen aning om det. Nej. Han trodde att han hade släppt mig långt ut i skogen. Ja. Sievert hälyttää poliisin ystävänsä mökiltä, mutta poliisilla on pitkä matka paikalle ja kaverukset päättävät lähteä itse Markkasen perään. Pian he näkevätkin Markkasen pakoauton. Så där. Okej, så hans bil stod här? Nedkörd i diket ganska rejält alltså, så den var liksom inte bara parkerad. Han hade dragit iväg här Han drog och ditåt. inåt. Ja. Ja. Sen dröjde ju inte många minuter förrän det kom polisbilar från det hållet. Från det hållet? Där. Ja, och även bakom oss då. Så att här står hans bil, han har sprungit till skogs, polisen kommer. Så man kan säga att din jakt slutade här. Ja, precis. Markkanen onnistui piilottelemaan Smålandin metsissä 3 viikon ajan ennen kuin poliisin jäljityskoirat löysivät hänet kylmettyneenä kuusen alta. Markkasen kerrotaan huokaisen, onneksi tämä on nyt ohi. Mörlundan pankkiryöstö jäi Markkasen viimeiseksi. Hän joutui vankilaan ja vapautui sieltä 1987. Sen jälkeen hän työskenteli muun muassa työnjohtajana rakennuksilla ja pyrki myös eduskuntaan. Joskus häntä nähtiin myös televisiossa, esimerkiksi vuonna 1988, kun hän kommentoi Suomessa huomiota herättänyttä vankilapakoa. För att vara helt ärlig, det finns idag betydligt farligare folk på gatorna som går fria än de 3 som har rymt. Markkanen kuoli Helsingissä maaliskuussa 2016. Vaikka hän oli vuosien varrella tottunut julkisuuteen ja kertoilikin mielellään tarinoitaan, ei hän pitänyt itseään esikuvana, ei kellekään. Ja Markkanen aluksi sanoikin, että sen takia hän ei halua, että me tehdään hänen elämästään elokuvaa, koska se voi innostaa nuoria ihmisiä rikoksen tielle. Hän oli kuitenkin itse joutunut kärsimään niin paljon ja istui 20 vuotta yhteensä vankilassa, että se on kuitenkin aika rankkaa.